huolissaan kuin pelin alussa, että saattaa olla, että hieman tuota lyöntijärjestystä on rukattu uuteen uskoon. Ja kun nyt pelaajat tuossa edessäni ovat, niin Rajalalla on numero 4. Hän siirtyy lyömään numerolla 4. Ja katsotaanpas Tyynelää sitten. Ja Esa Mäntymaa lyö nyt sitten numerolla 1. Eli hän on siirtynyt kärkilyöjäksi Lahden tilalle. Ja tuossa näette nuo tilastotiedot, lyödyt juoksut, sitten tuodut ja kärkilyönnit. 2 kunnaria, siis 5 tavallista on Esa Mäntymaa runkosarjassa lyönyt ja tuonut peräti 41. Hän oli siis runkosarjan etelijäkuningas. Ja nuo kärkilyönnit 125, nehän selostettiin mistä ne muodostuvat. Ja siinä on Esa Mäntymaa sitten aloittamassa lyöntivuoroaan. Lahti on siirtynyt lyömään numeroksi 9, aivan oikein. Ja mitäs muita muutoksia siellä on? Tyynelän numero on sitten, missäs koko mies on? Tyynelä lyö numerolla 5. Hannes Rajala ja Jari Tyynelä vain vaihtoivat numeroita keskenään. Näin Mäntymaa on selvittänyt tiensä 1. ja häntä saattelee eteenpäin Jukka Peltoniemi. Tässä on käynyt niin, että Peltoniemi on siirtynyt 3. 2. Hyvällä pompolla siirtää Peltoniemi Mäntymaan 2. Hyvin on alkanut tämä 5. tasoittava Seinäjoelta. Peltoniemihän on varsinainen kärkilyöntispesialisti. Runkosarjassakin hän oli toiseksi paras kärkilyöjä. Paras oli Hannu Litmanen. Komea välilyönti, jolla Peltoniemi järjestää itsensä 1. Ja numerolla 3 lyö Ari Rintarahko. Hänkin on siirtynyt lyömään yhtä lyöntivuoroa aiemmaksi. Ja hän järjestää tuollaisella hidastetulla, tai se on enemmän varsilyönti, takapesät täyteen. Siinä oli hieman onneakin, kun Harju ei saanut tuota palloa käteensä. Ja näin on Seinäjoella oivallinen tilanne, takapesät täynnä, mahdollisuus kotiutuksiin kakkospuolelle. Ja meni pahasti väliin ja siellä vuotaa kakkospuoli. Ja nyt tulee kyllä juoksuja. Tulee ainakin 1. Tulee ainakin 1 juoksu. Toinen ja tuleekohan sieltä kunnari tulee. 3 juoksua Seinäjoella maille Jusseille tuossa tilanteessa. Se oli kyllä todella upea homma. Näin Seinäjoella maille Jussin on siirtynyt ottelussa 7-5 johtoon 5. tasoittavalla. Nyt alkaa kaikki vaikuttaa kotijoukkueelle huomattavasti paremmalta. Ja kukapas tuo teputekijä olikaan kuin joukkueen kapteeni Ari Rintarahko, 31-vuotias rakennusmestari, Ilmajoen kisailijoiden kasvattaja. Hän järjesti joukkueelleen 3 juoksua tuolta kakkospuolelta. Siellä Harri Pitkänen ei ehtinyt tuon pallon ja se suuntautui hänen jalkoihinsa ihan rajan tuntumaan. Tarkka lyönti, ei siitä oikein pitkästäkään voi syyttää. Kyllä näin tietysti on, mutta tekisi mieli sanoa toisaalta, että tuossa tilanteessa kyllä Harrin olisi ehdottomasti pitänyt laskea pallon väliin ja ottaa se varman päälle, koska kyllä se ihan saatavissa olisi käsittääkseni ollut. Toivottavasti mahdollisesti näemme sen tuolta hidastettuna jossain vaiheessa. Ja nyt on lyömässä Hannes Rajala ja kolmostilanne siellä yhä jatkuu, nimittäin Rintarahko uusien sääntöjen mukaan saa jäädä tuonne kolmospesälle. Hän saa siis tuoda myöskin 1 juoksun vielä lisää, jos vain onnea riittää. Rajala lyö itseään varten tuossa kopiin. Ja se pudotetaan.
lyömään Jari Tyynelä. Ja jälleen takapesä täynnä, Seinäjoen mainio ote jatkuu. Yhtään kuollutta ei vielä ole. Seinäjokihan pyöräytti itse asiassa tuota lyöjänumerointiaan 1 pykälän eteenpäin niin, että jokainen pelaaja siirtyi yhtä numeroa alemmalla. Kolmospesän turvaa Rintarahko ennen kuin Etula kopin otti. Näin. Jan Hautala saa uuden mahdollisuuden. Jälleen tullaan kotiin ja jälleen aivan samanlainen lyönti. Sen Etula hakee tuolta nurkasta pois ja Rintarahko haavoittuu tänne kotiin. Siinä otetaan Iivarisen vääräkin pois. Ja viimeisellään lyö laittoman Hautala ja näin hän kuolee itse. Vesa Mattila lyömään etupesä täynnä. 1 kuollut. Iivarinen yritti huijata väärällä, se ei onnistunut. Ja nyt siellä eteniä lähtee, mutta hyvin hakee siinä Veijo Turpela tuon kopin todella mainiosti ja vielä ottaa eteniä 3. Vapaa taival ensimmäinen tässä ottelussa muualle kuin ykköspesälle. 2 väärästä hän saa vapaa taivaleen noilla kenttäpesillä. Ja kakkostilanne Tyynelä 2. ja Mattila 1. Lyömään on tulossa Jarmo Jokinen. Ja kuolema kohtasi kolmospesän kynnyksellä. Näin vaihdetaan vuoroja. Ja tämä oli kyllä värikäs tämä tauon jälkeinen avaus Seinäjoelle. Oli todella mahtava lyönti Jari Rintarahkolta ja sitten Alajärven ulkokentän hieman hienoinen väärin arviointi. Ja tästä olisi mukava kuulla